pistetään viikonloppu kanveesiin. Ei oo olemassakaan viikonloppu kansteriin. Hiljaisimmat korjaa yleensä potit. Ne kenen päässä sanat yhtenä sotiin. Seisoo ylpeänä moni toisen Veikka, rauttaa en edes viitti, mut sanottakoon, et kyllä sun tasoja on yks pinta. Sen sijaan me tarjotaan next level shittiin. Klassikoit kun Led Zeppeliniltä ennen se splittiin. Koukkuvaa muistuttaa pyhä koulua, mut Poloksi staili on lähempänä hyvää nousua. Ja syvää päätä kaikesta huolimatta hyvä jätkä. Ollut puoli matka, silti kuori nahka ihan pää. Lähiöbaari status, vai pysyvästi pilvis jalan tukevasti kadus. Lähiöbaari status, ei rappu juhlii vaan juhlat sun rapus.